oliko yllätys päästä finaaliin? No, kyllähän tämä nyt mun mielestä aika monen yllätys on, että en olisi ikinä silloin elokuun puolessa välissä uskonut, että tässä seisoskellaan ja ensi viikolla olisi finaali käsillä. Onhan tämä ollut ihan älyttömän huikea matka. No on, ja sitten kun miettii, että meillä on ollut niin hienoja ja taitavia pareja täällä meidän kanssa täällä parketilla, niin kyllä tämä oli yllätys, mutta positiivinen. Kiitos kaikille jälleen kerran. Oliko Matti nyt tanssinut aikaisemmin ennen TTK? Ennen TTK? No en kyllä ollut tanssinut. Tämä kaikki on nyt ihan uutta ollut. Että mitä 14 viikkoa saanut tanssia ja löytää itsestään niin kuin aika paljon uusia puolia niin kuin sekä fyysisesti että henkisesti ja löytää sen niin kuin tanssin ilon, että on se ollut. Tämä matka on ollut ihan uskomattoman hieno. No mitä sitten, kun sinua on paljon kehuttu, Katri on kehunut ja kaikki muutkin, että miten sinulla on niin kuin rytmi hallussa, niin onko lumilautailusta ollut hyötyä tässä? No varmaan osaltaan siinäkin, mutta se, että niin kuin ihan lapsesta asti on niin kuin rakastanut musiikkia tosi paljon ja saanut aikanaan työskennelläkin musiikin parissa, niin sieltä se jotenkin ehkä kumpuaa, että se on niin kuin, se on tosi rakas asia mulle musiikkia ja rakastan kuunnella musiikkia ja nyt on äärettömän hienoa ollut se, että päässyt myös niin kuin kehollista ilmaisua niin kuin yhdistämään siihen rakkaaseen musiikkiin, niin tämä on uskomattoman hienoa.